Amen. Minä olen niin innostunut tuosta taivassanomasta, että meinaa mennä maalliset viljat ja taivaalliset viljat sekaisin, mutta tärkeintähän se on, että kaikki kootaan aittoihin. Tänä päivänä mun mielessäni on, mä ihan lyhyesti tuon, tai jätetään Markulle aikaa, niin sellaisen ajatuksen, mikä mun on ollut mielessä, ja se löytyy niinkin harvinaisesta kirjasta, Raamatusta, josta ei ole paljon puhuttu, se löytyy Korkeaveisusta. Ja Korkeaveisu on semmoinen ihana rakkauskirje, se on rakkauden ylistystä, se on Yljän ja Morsiamen ihanaa yhteyttä toistensa kanssa, ja se on sellaista rakkautta, jota Herra haluaa kohdata meidän kanssa, meidän Morsiusseurakunnan kanssa, uskovien kanssa. Meidän Jeesus, meidän vapahtaja, haluaa elää sellaisessa yhteydessä omiensa kanssa. Mutta mä tuon tämän vähän eri tavalla nyt esille, niin kuin Jumala on siellä, kun on sairastellut, nyt ollut lunsassa ja sillä tavalla, niin siellä on ollut aikaa olla Herran kasvojen eessä. Hiljentyä, kun ei kerta kaikkiaan ole jaksanut mitään, niin on ollut pakko olla korvat auki sitten ylöspäin. Niin siellä Korkeaveisun toisessa luvussa, jakeessa 2, sanoo Ylkä morsiammelleen, niin kuin lilja orjantappurain keskellä, niin on minun armaani neitosten keskellä. Niin kuin lilja orjantappurain keskellä. Ajatelkaa liljaa, kaunis hento lilja. Se on asetettu sinne orjantappurain keskelle. Ja Jeesus sanoi, että uskova on samanlainen kuin lilja. Kun me eletään täällä maailmassa, niin me eletään koettelemusten keskellä. Me eletään kärsimysten ja taistelujen keskellä. Mutta tämä lilja, josta Korkeaveisu tässä puhuu, niin sillä on ihan oma sanomansa meille, johon Jeesus vertaa. Liljaa vertaa Jeesus meitä omiaan ja seurakuntaansa. Se on lilja, joka ei tuoksu, kun se on siellä orjantappurain keskellä, se ei tuoksu, ellei ne orjantappurapiikit revi haavoita sitä liljaa. Ja kun ne piikit, orjantappurapiikit, kun ne repii sen liljan terälehet, niin sieltä tulvahtaa ihana tuoksu. Ja näin on meidän seurakuntana, meidän uskovien keskellä, että kun meidän suhteemme Jumalaan on oikea, niin silloin kun meitä maailma, jota verrataan tässä orjantappuroihin, kun maailma repii, kun maailma lyö, kun maailma haavoittaa, kun me eletään tämän kylmän ja kovan maailman keskellä Jumalan kansana, niin tämä maailma repii, haavoittaa meitä. Mutta silloin kun meidän suhde Ylkään on oikea ja me koetaan tätä haavoittumista, silloin meidän sydämestä, silloin meidän sieltä elämästä tulvahtaa esille se Kristuksen tuoksu, se Jumalan tuntemisen tuoksu, se rakkauden tuoksu. Ja se ei voi tulla, jos me ollaan eheitä, jos me ollaan itseriittoisia, jos me ollaan itsessämme ehyitä, niin silloin se Jumalan tuntemisen tuoksu ei meistä tulvaha. Meistä tulvahtaa se oma itsekkyys, se oma oikeus, semmoinen eheys, se oma kunnia, kaikki se, mikä lähtee tästä meistä ihmisistä. Mutta kun se maailma on meitä rikkonut, runnonut, niin sieltä tulee se oikea tuoksu, Kristuksen tuoksu, jos meidän suhde meidän vapahtajaan on oikea, jos se on kunnossa, niin silloin sieltä ei tule katkeruutta, sieltä ei tule mitään pahoja ajatuksia, vaan sieltä tulee Kristuksen ylistystä. Ja kun mä ajattelin sitä, että kun maailma on tämmöinen, niin mitä varten Jumala ei heti aina sitä myötä, kun uskoon tullaan, niin aina sitä myötä sinne kotiin. Ei ole mitään lankeamisen vaaraa ja näin, mutta se ei mene niin. Me mennään tämän maailman läpi. Me mennään niin kuin monet niistä, jotka, kun ajatellaan esimerkiksi Ylivainion Niiloa. Mä ihailin sitä Niilon työkauden loppua ja sitä, kun hän voimallisesti oli Jumalan käytössä, niin tuo mies oli itse äärimmäisen sairas.
äärimmäisen kivulias. Hän kävi syvät taistelut ennen kuin hän astui siihen palvelustehtävään, johon Jumala oli hänet kutsunut. Hän kävi äärimmäisen syvän masennuksen ja jopa siihen mittaan asti, että hän sanoi siellä mennessään jonnekin sinne metsäaukealle, että minä en täältä lähde, Herra, että sinä minua kohtaa. Siis epätoivo hänen elämässä oli niin syvä ja niin syvälle luotaava, että hän oli valmis lähtemään tästä elämästä, ellei Jumala kirkkaus ilmestyy. Ja näin on monien kohdalla, joita Jumala käyttää tässä lopun ajassa. Ehyt, eheä lilja ei anna tuoksuaan, sitä tuoksua, joka tuoksuu Kristusta, vaan rikottu, särjetty lilja tuo Jumalan tuoksun esille. Ja kun me ajatellaan sellaistakin asiaa esimerkiksi Paavalista, niin Paavalihan kärsi enemmän kuin kukaan toinen. Paavalin tehtävä oli olla Jumalan valtakunnan se edustaja tässä maailmassa, pakanoille tuo Jumalan valtakuntaa esille. Ja hän kärsi, hänessä piti tulla ilmi se, kuinka paljon hänen piti kärsiä Kristuksen nimen tähden. Mutta samalla Paavali myöskin toi valtavan Jumalan valtakunnan todellisuuden ihmisten keskelle. Ja sairaita parantui, kun ihmiset täyttyi pyhällä hengellä ja koettiin valtavia ihmeitä. Ja hän itsessään oli heikko. Ja kun Raamatussa sanotaan niin, että meidän on oltava heikot, että se Kristuksen voima asettuisi meihin asumaan, niin siellä sanotaan, toisessa korintolaiskirjeessä 4:5 sanotaan näin, sillä me emme julista itseämme, vaan Kristusta, Jeesusta, että hän on Herra ja me teidän palvelijanne Jeesuksen tähden. Sillä Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeydestä, on se, joka loisti sydämiimme, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoista, levittäisi valoansa. Mutta tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Ja kun me luetaan Uuden testamentin kirjoituksia Jumalan ihmisistä, niin me huomataan se, kuinka apostolit tunsivat Jumalan sanan, he tunsivat Jumalan voiman ja Jeesuksen Kristuksen. He tunsivat lähettäjänsä äärimmäisen syvästi. Ja vaikka he olivat näissä taisteluissa, tuskissa ja tällaisissa kärsimyksissä, niin heidän sanomansa oli ylösnousu Kristus, voittaja Jeesus. Ei he julistaneet tappiollista Jeesusta, vaan he julistivat voittoisaa Jeesusta. Jeesusta, jonka kasvoilta kirkkaus loisti ja loistaa tänä päivänäkin meidän sydämiimme. He eivät epäilleet Jumalan mahdollisuuksia tehdä niitä valtavia ihmeitä ja tekoja, joita heidän kauttaan tapahtuu, vaan he todellakin niin kuin olivat täynnä sitä Jumalan tuntemista, Jumalan sääliä, Jumalan rakkautta. Ja kun he näkivät kärsivän ihmisen, he julistivat Jeesuksen nimessä ja veressä täyttä voittoa. Se on valtava asia. He eivät epäilleet Jumalan suuruutta. Ja sitten ajattelin sitä, että mitähän varten niin, että kun Paavali omassa lihassa oli se piikki, ja Paavali sanoi, että minä olen 3 kertaa rukoillut, että Herra ottaisi pois sen piikin. Ja sitä ei otettu pois. Niin minkä takia? Minkä takia joskus meidän elämästä ei oteta pois niitä asioita, jotka tuottaa meille tuskaa ja kipua? Ja Paavali sai vastauksen. Jumala sanoi, että minun armossani on sinulle kyllin. Ja kun mä ajattelin tätä, että Jumala armossa on kyllin. Tokihan Jumalan armossa oli niin paljon, että Paavalilta olisi voitu ottaa se piikki pois ja ne lihastaa. Totta kai oli. Jumalan armo joko ääretön, niin laaja, niin suuri. Ei silloin rajoja, ei ole mahdottomuuksia. Siinä armossa olisi ollut kyllin. Mutta sitten Herra sanoi, että minun voimani tulee esiin heikkoudessa. Jumalan voima tuli täydelliseksi Paavalin heikkoudessa. Ja sen takia Paavali sanoi, että minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan.
Ja hän vielä sanoo senkin, että sen takia minä olen mielistynyt heikkouteen ja pahoinpitelyihin ja hätään ja vainoihin ja kaikenlaiseen, mitä maailmassa oli. Sen tähden, että Jumalan voima pääsee Paavalin kautta ilmestymään. Ajatelkaa, Paavalin mieli oli Kristuksen mieli. Hän ei ajatellut, että hänen täytyisi parantua, hänen täytyisi tulla terveeksi, vaan että Jumalan voima saisi ilmestyä, asettua hänen asumaan, että se Jumalan voima voisi niin kuin sieltä välittyä niille, jotka kärsivät. Ja tähän Jumala tähtää Saaroni Liljan kohdalla, sinun ja minun kohdalla. Että me ymmärretään se, että vaikka minä sairastan, vaikka minun elämässäni on kärsimystä, vaikka minun elämässäni on koetusta, niin minä lasken käteni sairasten päälle ja Jumalan sana sanoo, ne tulevat terveiksi. Minä ojennan käteni ja autan sitä ahdistuksessa olevaa. Minä antaudun siihen Jumalan työpöydälle, Jumalan käytettäväksi sen takia, että minä olen niin kuin minun kauttani Jumalan kirkkaus saisi ilmestyä. Ja tänä päivänä Jumalan kansalle Herra sanoo, ihan amen, Herra sanoo niin, että valmistautukaa Jeesuksen pikaiseen paluun, se on lähellä nyt. Tämä ei ole klisee, vaan tämä on todellisuutta. Me nähdään, mitä maailmassa tapahtuu koko ajan, kuinka pimeät voimat ja vallat nousoo suuremmalla ja voimallisella voimakkaammin, ja kuinka Jumalan kansa on niin kuin alas painettua. Meidän täytyy nousta niin, että Jumalan kirkkaus tässä lopuajassa pääsee esille, ja ihmiset saavat kokea sen, että Jeesus elää. Herra elää tänä päivänä. Hän tekee niitä samoja tekoja, samoja töitä, joita hän teki. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jeesus ei ole muuttunut, Jumala ei ole muuttunut, sana ei ole muuttunut. Ollaanko me uskovina muututtu? Jos me julistetaan sillä tavalla, että Herra tekee ihmeitä, niin kohta tulee sellaisia talomiehiä, jotka sanoo, että ei tänä päivänä. Missä Raamatun kohdassa niin sanotaan? Raamatussa sanotaan, että Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja Jeesuksen tulon päivä ja hetki on lähellä. Se on äärimmäisen lähellä ja meidän tehtävä on voittaa sieluja Jumalan valtakuntaan. Tällaisia ajatuksia minulla on ollut tässä viikon aikana, kun olen mietiskellut 1,5 viikon aikana, sitä, että me ollaan tässä maailmassa niin kuin lilja orjantappurain keskellä. Mutta se, että meistä lähtee se Kristuksen tuntemisen tuoksu, se on se Jumalan tahto ja tarkoitus tässä lopuajassa. Kuka julistaa, ellei me julisteta? Kuka puhuu Kristuksen rakkaudesta, ellei me puhu sitä? Ja kuka on kärsivä ja ahdistettu rinnalla, ellei me Kristuksen oma? Annetaan, ystävät, tämän Kristuksen tuoksun levitä meidän kautta ympäristöön. Sillä tavalla, kun hän meitä itse kutakin käyttää. Meillä on jokaiselle annettu tehtävämme. Jokaisella meillä on omat talenttimme, omat leiviskämme, omat kykymme. Meidän ei tarvitse ajatella, että minulla ei ole mitään. Meillä on, ja meillä on Jumalan voima, ja meillä on Jumalan sana. Ja Jumalan sanan lupaukset. Ja ne on voimassa tänä päivänä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Nämä on Elian päivät. Sana Herran julistetaan. Ja nämä on Mooseksen päivät. Taas vanhurskaus palautetaan. Monet on koettelemukset, nälkää ja pimeyttä. Ome huutava ääni erämaassa, valmista Herra.